No niin, nyt koreahenkistä juomaa. Tämä on Jinro, joka on soju, eli vihreän tuon rypäleen makunen. Tuommoinen herkutteluviina Koreasta. Koodi B650. Tässä on 13% pullon koko. On epäselvä. Mutta arvioisin 3,50. Se itse juoma on tämmönen kirkkaan värinen makea aromi. Hyvin makea, semmonen melkein imevä. Vähän rypäältä maistuu, mutta aika neutraali maku. 3/5.